Terveyden keihäskaarti harjoittelee paraikaa USAssa ja Espanjassa, vammaisten täällä Helsingin Myllypuron hallissa. Otimme selvää, miten paljon vähemmän vammaisten mitalihaaveita tuetaan. Tässähän on nämä mun arvokkaimmat mitalit. Tämä isompi tässä on Atlanta 96 olympiahopea. Ja tämä ylempi on Birminghamista 98 hopea. Ja näitä lähdettäisiin nyt kirkastaan sitten Sydneyhin. Se olisi niinku tavoite tällä hetkellä ja sitä varten lähdetään tekemään töitä nyt Helsinkiin. Rovaniemeläinen Rauno Saunavaara on Suomen menestyneimpiä vammaisurheilijoita. Rauno vammautui 4-vuotiaana mopon ja auton kolarissa. Selkäydinvamma vei tunnon jaloista ja siitä asti hän on istunut pyörätuolissa. Hyvä kelin se pukka. Rauno suuntaa autonsa kohti Helsinkiä, jossa hän harjoittelee 7 kuukautta yhdessä Mikael Salevan kanssa. Toukokuun alussa puolestaan Aki Parviainen meni Espanjaan. Harri Haatainen, Juha Laukkanen, Heli Rantanen ja Mikaela Ingber USAhan ja Taina Uppa Portugaliin. Lähinnä tässä vaiheessa, jolloin pitäisi siirtyä täysvahtisiin heittoihin, niin silloin he käy siellä. He käy käytännössä pari kertaa tässä kevään aikana ja muilta osin valmentautuminen tapahtuu kotimaassa. Valmennusbudjetti kesälajeissa on 3,5 miljoonaa markkaa ja millaisen osuuden siitä saa keihään heittäjä. Olympiakomitean valmennustuki kaikkinensa heidän kohdallaan on noin 50 000 markkaa vuodessa. Ja se kattaa käytännössä katsoen nämä ulkomaiset leirit. Ja sitten tähän muuhun valmentautumiseen he käyttävät sen omien sponsoreiden tukea ja sitten myöskin Suomen Urheiluliiton tukea. Samaan aikaan vammaiskeihään heittäjät harjoittelevat Helsingissä. Onneksi ei ole kauhean kallista käydä harjoittelemassa täällä eläintarhassa, jos ei maksa mitään. Myllypuronkin maksaa 3 markkaa sisälle, että sekään ei ole kallista. Että ne harjoitukset pitää tehdä sen puitteissa, että rahaa siihen ei ole laittaa. Mariana Bäre sairastui 14-vuotiaana luusyöpään, jonka seurauksena hänen vasen jalkansa amputoitiin. Mariana on entinen kilpauimari. Keihästä hän on heittänyt pari vuotta ja viime vuodelta on tuloksena maailman ennätys. Tänä vuonna Mariana sai Paralympiayhdistykseltä 10 000 markan stipendin. Se ei riitä pitkälle, mutta se auttaa kyllä mua, jolla on muutenkin vähän rahaa. Mariana harjoittelee 6 päivänä viikossa, jopa 5 tuntia päivässä. Marianan keihänheittoa vaikeuttaa nykyinen liian pitkä proteesi. Hän on odottanut saavansa uuden proteesin, koska se helpottaisi hänen urheiluaan. Lähinnä mun mielestä että siinä on aktiivisempi jalkaterä ja se antaa paremman kimmosuuden hyppyihin ja jopa niin kuin juoksun harjoittelemiseen. Et siksi mä oon sitä innolla odottanut ja oon ollut vähän pettynyt, kun mä en ole vielä saanut sitä. Hyvä. Hyvä. Nouse. Hyvä. Rauno Saunavaara harjoittelee nyt Helsingissä 5 tuntia päivässä. Suomen Invalidi-urheiluliitolla on ollut, niin kuin aikaisempina vuosina on ollut varaa niin kuin, leirittää meitä etelässä. Että ei näin Helsingissä, vaan siis todellakin siellä Espanjan lämmössä ja näin, että se olisi tietenkin niin kuin, hieno homma, että sellaista pystyisi tekemään. Oululainen Mikael Saleva kaatui moottoripyörällä 20 vuotta sitten. Aikaisemmin jääkiekkoa pelannut Saleva joutui vaihtamaan luistimet pyörätuoliin ja keihääseen. Koko 1990-luvun Saleva on ollut lähes voittamaton. 2 maailmanmestaruutta ja 2 paralympiakultaa. Käydä tämmöiseen nöyrää etukenoon ja sitoo duunari kiinni tuoliin. Sitten päästään töihin. Jokaiselle pyörätuoliheittäjälle on tehty heittäjän mittojen mukainen heittotuoli. Tuoli on mukana kaikissa kisoissa.
Me on päätetty valmentajani Marko Hyytiäisen kanssa, että me tehdään duunia tuonne kesäkuun puoleen väliin lajivoimaa. Ja siinä yksi oleellinen tekijä on nimenomaan tällainen 2 kilon kuula. Raskasta. Ei ole ihan kesy. Mikael Saleva saa nyt toista vuotta 5600 markkaa kuussa valtion urheiluapurahaa. Se on mahdollistanut mun koko päivä tuommoisen urheilemisen. Toivon, että tulisi lisää vammaisurheilijoita tämän tuen piiriin ja heille avautuu mahdollisuus tehdä myös koko päivän toimesta työtä. Mutta ei sitä kadehtia kannata. Että kyllä se eteen sit paiskitaankin. Sydneyn olympialaisiin on lähdössä 75 urheilijaa ja 50 hengen huoltojoukko. Kisabudjetti on 4,5 miljoonaa markkaa, joka käsittää matkat, majoitukset ja varusteet. Paralympialaisiin lähtee 50 urheilijaa ja 30 hengen huoltojoukko. Budjetti on 1,5 miljoonaa, josta opetusministeriö on myöntänyt 600 000 markkaa. Mutta budjetista uupuu vielä lähes 1 miljoona. Se tarkoittaa sitä, että jos me ei saada tätä 1,5 miljoonaa kerättyä, niin silloin tämä vaje katetaan siitä meidän toiminta-avustuksesta, joka tarkoittaa sitä, että ne rahat, jotka oli aikaisempina vuosina ja muina vuosina on suunnattu valmennustukeen, eli toisin sanoen suoraan niin kuin urheilijoille heidän tukemiseensa, niin se joudutaan nyt siirtämään sitten tämän vuoden osalta tuonne Sydney-rahastoon. Meillä on tämmöinen henkilökohtainenkin avustussumma. Tämän vuoden osalta se on naurettavan pieni. Se on tänä vuonna 3000 markkaa. Rahapula näkyy myös siinä, kuinka paljon ennen kisoja kilpailijat pääsevät kisakaupunkiin. Olympiajoukkueen urheilijat menevät 2-3 viikkoa ennen suoritustaan. Sitten sen takia, ettei ole niinku fyrkkaa, niin Suomen joukkue on mahdollista matkustaa kisapaikalle ainoastaan paralympiajoukkue, ainoastaan viikko etukäteen. Urheilijoilla alkaa hommat, hei. Alkaa pikkusen pukkaa aikaeroa niskaan. Keihäskaarti valmentautuu kuitenkin täyspäiväisillä harjoituksilla kohti Sydneyä. Yksinkertaisesti kulta vaan kelpaa, että sitä lähdetään hakemaan.